Zoro, tiedätkö oikeesti minne päin me ollaan menossa? No juu, älä nyt hössötä. Olipa hyvät nokoset. Kuka on navigoinut sillä aikaa, kun minä otin kauneusunet? Zoro! Te tiedätte, ettei Zoroa saa päästä navigoimaan. Hänellä on niin huono suuntavaisto, että hän eksyy matkallaan vessaan. Tuo ei ole reilua. Se tapahtui kerran, ja silloinkin mulla oli... Jatketaanko me vielä? Ilmeisesti kyllä. Älkää nyt noin iloisia olko vain minun takiani! Sanji! Zoro! Mennään katsomaan tuota elävää luurankoa! Vau. Miksi mun piti tulla Zoron sijaan? Siitä on niin pitkä aika, kun viimeksi näin eläviä ihmisiä. Voi, missä minun käytöstapani oikein ovat? Tulkaa toki sisälle matalaa majaani. Mitä silmäni näkevätkö? Siinäpä hehkeä lihapimu. Saisinkos nähdä pikkuhousunne? Oho, kuinka tylyä! Ihan uskomaton tyyppi. Onko pyytäminen muka koskaan onnistunut? Luuranko, kakitko? Älä nyt semmoista kysy! Kyllä, minä kakin. Älä nyt semmoiseen vastaa! Tärkeämpi kysymys on, onko kukaan koskaan näyttänyt, kun olet pyytänyt? Niin. Kyllä on. Harmikseni he olivat kaikki miehiä. He olivat kaikki miehiä.